Lähdetään heti ratkomaan tyypillistä Excel-tehtävää. Meillä on tuotekoodeista luettelo ja tuon koodin viimeinen kirjain kertoo, minkä värinen toi kyseinen tuote on tai minkä väriseksi se pitää käsitellä. Ja K, yllätys yllätys, on keltainen ja P punainen. Ja tuo kysymys voisi muotoilla suoraan Exceliksikin. Jos tuo viimeinen kirjain on K, tuota tuohon värisarakkeelle teksti keltainen, ja jos se on P, niin tuota siihen teksti punainen. Jokainen tehtävä Excelissä kannattaa jakaa useampaan osaan. Eli ensimmäinen tehtävähän olisi luonnollisesti ottaa selville, mikä kirjain tuossa kyseisen koodin lopussa on. Eli mikä merkki on oikeassa reunassa viimeinen. Tähän saattaisi sitten hetken harhailun jälkeen löytyä tommonen funktio kuin right, eli oikea. Parametrina annetaan toi merkkijono ja sitten kerrotaan, että kuinka monta merkkiä me halutaan sieltä merkkijonon perästä napata. Tässä tapauksessa siis tietty 1. Ja yllätys yllätys, funktio toimi heti oikein, eli F2-näppäimällä pääset takaisin tarkkailemaan, mitä siellä funktion sisällä oikein on. Ja Excelin vahvimpiin puoliin, tai oikeastaan se ainoa käyttötarkoitus on se, että me voidaan tehdä kaavoja ja laskelmia, joita voidaan toistaa. Eli kopioidaan tämä kyseinen kaava alaspäin kaikille noille riveille. Tosiasiassa me siis saatiin tällä hetkellä aikaiseksi vasta värikoodi. No, mitenkäs sitten toi varsinainen väri? Siinä me käytettäisiin sitten sitä kuuluisaa jos eli if-funktiota. Itse käytän amerikankielistä versiota, joten katsotaanpa sillä. Looginen testi, eli tarkoittaa sitä, että mitä asioita me vertaillaan. Ja tässä tapauksessa me vertaillaan sitä arvoa, mikä löytyy tuosta vierestä. Ja jos se on yhtä suuri kuin K esimerkiksi, niin sen jälkeen puolipisteellä erotettuna, mitä sieltä pitäisi tulla ulos. Ja tässä tapauksessa siellä pitäisi tulla teksti keltainen. Sitten erityisen ihmetystä aiheuttava parametri toi, mitä sitten jos ei tämä kyseinen vertailu olekaan totta. No tässä tapauksessa se tarkoittaa, että se on joku muu kuin K, ja silloin jos noita arvoja on 2, eli keltainen ja punainen, niin silloin me palautettaisiin siitä teksti punainen. Eli 3 parametria. Ensimmäinen oli tuo looginen vertailu, mikä kirjain tuossa vieressä solussa oikein on. Ja sitten jos se on K, niin palautetaan keltainen. Jos se ei ole K, palautetaan punainen. Ja hämmästyttävää, kaava näyttää toimivan. Ja kopioidaan sitä suoraan alaspäin. Selvä, siinä ensimmäisen jakson tehtävä suoritettuna, kunnes me päässään luonnollisesti seuraaviin haasteisiin. Eli jos meidän koodi jossakin vaiheessa sitten on vaikka S niin kuin sininen, niin kaava edelleenkin väittää, että kyseessä on punainen väri. Me voimme sitten laajentaa tuota kyseistä funktiota sisäkkäisiin if-lauseisiin. No, nyrkkisääntönä itse pidän sitä, että jos 2 sisäkkäistä if-lausetta tarvitaan, niin se on ihan ok, mutta 3 ja siitä enemmän alkaa mennä liian vaikeaksi tulkita. Eli siis tulkita itse itselle. Ja katsotaan, miten me tästä tehtävästä sitten selvitään seuraavassa kappaleessa. Kiitos.